Niin, tässä on nyt tämmönen halkaisu koneen viritys tehty jalkapolkimella ja näytän nyt, että mitä kaikkea tällä pystyy tekemään. Eli pannaan pölkky kiinni ja polkataan kone käyntiin. Tästä ensin halkataan pölli puoliksi ja sen jälkeen uudestaan. Tässä on se hyvä puoli, että jalkapolkimella pystyy kontrolloimaan tätä liikerataa. Eli tästä rupeaa pikkuhiljaa syntymään pölkkyä. Ei tarvi apukäsiä. Joku väittää, että nämä on hitaita nämä koneet, mutta itse väittäisin, että tällä pystyy aika hätäiseen tekemään töitä. Näin se käy.